nykyihmisillä on semmoinen hirveä tarve niin kuin yrittää jatkaa, että saisi elää mahdollisimman pitkään, että eletään pitkälle yli 100 vuotta. Jollakin lääketieteen konstilla saataisiin vaan pidennettyä, mutta ei se koskaan lopullinen ratkaisu. Että aina se pääty tulee kuitenkin jossain vaiheessa vastaan. Niin mun miettinyt, että se olisi niin kuin paljon tärkeämpi, jos miettiä keinoja, että miten se vastaan tuleva loppu, niin se koettaisikin jotenkin ei ollenkaan niin negatiivisena asiana, vaan se olisi ihan normaalia ja joskus jopa ihan odotettavaa, positiivinenkin asia sitten siellä lopussa, että jossain vaiheessa mittari tulee kuitenkin täyttää.